Ville kaveri varmaan. Näköjään aika hyväkin kaveri. Manas kuule pappi vähän prosenttia booliin, niin päästään fiilikseen. Mites parittaminen sujuu? No ihan hyvin. Haluat säkin listoille? No kuule, ei kiitos. Ei sitten. Ota nyt limu ees. Onks musta joku vikana? Ei, miten niin? No kun sä neit karkuun. Siis mulla oli ihan törkeä vessähätä. Et sä pidä mun asusta. Pidän. Sä näytät tosi hyvältä. Tarkoitat sä tota? Joo. Moi, hei. Mulla on Talelle yksi juttu. Nähdään kohta. Mikä kestää? Käyt nyt kiinni ja viet sen sinne salahuoneeseen. Ellet satu huomaa, mä just olin siinä kiinni. Kun sä tulit taas keskettä. Sori, jos oli huono ajatus. Pakko sunkin myöntää, että aika näpsäkön näköinen paketti. Joo, mutta onks toi ihan Matleena? No se eka kolttu, minkä se meinasi laittaa päälle, oli about viime vuosisataa. Ei tarvii kiitellä, ettei sun muistas kunnon seksipommin. Joo, kiitti vaan Marlon Brando. Mut nyt kaikki tuijottaa sitä tuolla. No, sä haluut sitä ja sä haluut sua, eikö se oo pääasia? Entäs meillä ei oo mitään kiirettä? Come on, sä oot susi. Se on punahilkka, et sä voi jäädä venailemaan. Hyvä, että pääsit tulemaan. Mitä hyvää sitä mulle on? No älä nyt oo tollanen. Mulla on sulle ehdotus, joka saattaisi kiinnostaa sua. Mistä sä tiedät, mikä mua kiinnostaa? Kumpikaan meistä ei pidä Antti Polvijärvestä. Mä haluan, että se kärsii samalla lailla kuin me ollaan kärsitty. Sä voit auttaa mua siinä. Mä kuuntelen. Ollaanko me nyt varmasti oikeassa paikassa? Ollaan. Mä käyn vielä miesten huoneessa. Just tässä kotona kävit. Hei, turhaan sä nyt jännität. Nämä on mulle paljon vaikeampia tilanteita kuin jotkut rikollisten pidättämiset. Hyvin se menee. Tuossa vasemmalla on ylikomissaario Eskelinen ja hänen vaimonsa. Ja tuo toinen on meidän osastopäällikkö. Nyt mä ymmärrän, mitä sä sanoit siitä tyylitajusta. Mennäänkö? Ketähän noi on? No en tiedä, mutta aika kulunut läppä. Hei, lähdet tanssiin? Ei kun nyt me etsitään Ville. Tuollahan se on. Mennään sinne. Mitä hemmettiä sä oikein teet? Miten niin? Sä suutelit tota. Pidetään vaan vähän hauskaa. Pidät sä hauskaa munkikkaa? Nyt kuitenkin sä noin mustasukkainen voit olla. Mä en kuvittele ainakaan yhtään mitään. Hei, tuuks mä mukaan? Ei tarvi. Näeks me huomenna? Ihan sama. Uskomatonta. Kaikki kirjat, mitkä tuotiin, on myyty. Mikä ihme tuollaisella tyrkyttämisellä? No niin, mennään vaan. Okay. Moi kulta. Hei, oisit nähnyt minkälainen meininki täällä oli äsken. Sun miehesi on melkoinen kassamagneetti. Meidän pitää mennä hakemaan lisää kirjoja. No hyvä, ettei peruttu kotiiltaan turhaan. Kyllä sä Ossi kotiin voit jo lähteä. Tää ilta on onnistunut yli odotusten. Ei, kun mennään hakemaan lisää kirjoja. Nyt pitää takoa, kun rauta on kuumaa. Ihailijoita on vissiin riittänyt. Pidä kuule miehestäs kiinni. Ossi olisi lähtenyt aika monen kirjan mukana kotiin, jos olisi ollut ostajasta kiinni. No siinä kaupassa ei kyllä ihan mielikuvat ja todellisuus olisi kohdannut. Miten niin? No töiden ja lastenhoidon jälkeen toi renkipoika ei voinut muuta kuin nuku siinä heinäkasassa.
Teillä siis romanttinen puoli kärsii muista kiireistä. Ei sitä oo. Meidän sängyssä vaan nukutaan. Mikä sulla? No Lari ei vastaa ja Eliaskin lähti. Onneksi mä oon täällä. Mäkin voin tanssittaa sun tyyliin tästä pois. No ei tarvi. Tää on vielä hauskempaa kuin mitä mä kuvittelin. Tykkäät sä? Joo. Nähdäänkö joku liike? Mä en vielä... Mitä? Mä en oo vielä valmis tekemään sitä. Mitä? Mä en oo vielä valmis harrastaa seksiä sun... Onpa ihanaa viiniä. Täytyykin selvittää, jos tätä saisi vaikka Amandan listalle. Niin. Nämähän nyt eivät mitkään viralliset ylennysillalliset ole, mutta jos mä nyt joku sen sanan sanoisin. Mikä ettei? Ensinnäkin nöyrät kiitokset tulevan ylenemiseni johdosta. Ja pitkän puheen sijasta ajattelin nopeasti vain palata ensimmäiseen polkupyörääni, joka aikoinaan varastettiin lähikaupan edestä. Itkuhan siinä ekaluokkalaiselta pääsi, mutta siltä istumalta päätin löytää varkaan sekä pyörän. No, kumpaakaan en löytänyt. Mutta halu oikeuden puolesta taistelemiseen jäi. Ja niinpä minä olen ylpeydellä kantanut virkamerkkiäni, puolustanut osaisia ja haluankin kiittää heitä. Siis tarkoitan teitä. Tästä kunniasta. Ja... Turha toivo, et sä löydä mitään. Pidä se suu kiinni. Oho. Mitäs täältä löytyy? Sä oot hullu. Paljonhan tästä määrästä napsahtaa sulle linnaa? Mä kerron, että sä lavastit mut. Kerro vaan. Katsotaan kumpaa tuomari uskoo. Narkkaria vai poliisia? Anteeksi. Niin. Ihan turha juosta. Sen kun lyöt.
Hei Jiri, sanoisitko Lasselle, että Joonatanin pitää ottaa kotona ihan rauhallisesti? Sä varmaan kuulit. En mä kuulu mitään. Pitäistetään mykkäkouluun. Ei taida renkipoika kotona täyttää oikein odotuksia. Mitä sä nyt oikein sekoilet?